Hei! Tämä on aikuisohjauksen koordinaatioprojektin tuottama podcast-lähetys monimuotoisen ohjauksen foorumista Tampereella 16.10.2012. Ja minä olen projektisuunnittelija Toni Laajalahti. Eli seuraavaksi sitten me keskustelemme aikuisten erityisohjauksen suosituksista ja alueelta nousseista hyvistä ja haasteellisista käytännöistä. Ja vieraana meillä on oppimisvalmentaja Suvi Lehto-Lavikainen, koulutuskeskus Salpauksesta, aikuiskoulutuksesta. Mitä tarkoittaa aikuisten erityisohjauksen suositus? Aikuisten erityisohjauksen suosituksella halutaan ottaa kantaa siihen, että nuorena ja lapsena koetut tai löydetyt oppimisvaikeudet niin ei toki katoa iän myötä mihinkään, mutta näille palveluille ei ole olemassa lakisääteisiä tämmöisiä velvoitteita. Ja me haluttaisiin kuitenkin, että sellaisilla aikuisilla, joilla tällä hetkellä ei ole uskallusta lähteä esimerkiksi opiskelemaan, niin syntyisi se uskallus, koska me tarjotaan heille tukea ja palveluja oppilaitosympäristöissä. Miltä pohjalta aikuisten erityisohjauksen suositusta laaditaan? Mihin suositus pohjautuu? Suositus pohjautuu nimenomaan tähän erityisohjauksen ja erityisen tuen määrittelyyn, mikä on vielä aika vieras käsite, mutta nykyään se on jo aika lailla laajentunut monenkin ihmisen suuhun. Eli kun me puhutaan erityisohjauksesta ja erityisestä tuesta, niin me tarkoitetaan oppimisvalmiuksien ja vaikeuksien kartoittamista ja etenkin sitten sitä tukea ja erityisohjausta, mitä annetaan pitkin opintoja ja myöskin työelämässä ja työttömänä oleville ihmisille. Eli useimmiten puhutaan oppilaitosympäristöstä, mutta tulisi kiinnittää huomiota siihen, että tällaisten erityisohjauksen tarvitsijoita on myös työelämässä ja työttömänä. Millaisen käyttöön ja keille suositus tulee? Suositus on lähtenyt oikeastaan liikkeelle siitä, että meitä kokoontui iso määrä eri oppilaitoksista edustajia valtakunnallisen erityisohjauksen teemaryhmään ja kaikilla oli tämä yhteinen huoli. Ja tietysti huolen mukana syntyi sitten se tilanne, että näille tarvitsisi tehdä jotakin. Ja sitten perustettiin tällainen suppeempi raporttiryhmä, joka lähti työstämään tämmöistä suositusta, joka olisi nyt tarkoitus sitten saada niin kuin eteenpäin ihan ministeriötasolle ja sitten tietenkin näihin ELY-keskuksiin niille, jotka hankkii koulutusta siellä, esimerkiksi just työvoimakoulutusta. Ja kiinnittää huomiota siihen, että erityisopetuksen lainsäädäntö päättyy nuorisoasteen ammatilliseen koulutukseen. Eli aikuiskoulutus kaikilla muodoilla, puhutaan sitten ammatillisesta aikuiskoulutuksesta, yliopistokoulutuksesta, niin ammattikorkeakoulutuksestakin, niin lainsäädäntö ei sisällä minkäänlaisia viitteitä erityisopetukseen. Ja miksi me puhutaan erityisohjauksesta johtuu siitä, että aikuisilla se opetus ei ehkä ole se oikea termi, vaan me puhutaan ohjauksesta, miten elämässä eteenpäin vaikeuksista tai vaikeuksien kanssa voidaan mennä. Missä vaiheessa suositus on ja milloin se tullaan luovuttamaan eteenpäin? Suositusta tehdään tällä hetkellä. Tässä vaiheessa ollaan valmiiksi saatu tämmöinen abstrakti, mikä kertoo niin kuin oikeastaan sen suosituksen sisällön hyvin lyhyesti. Ja sitä on jo jaettu ja viety myös ministeriötasolle eteenpäin. Mutta sitten varsinainen raportti olisi tarkoitus valmistua, sanotaan siinä marraskuussa, marraskuun loppuun mennessä viimeistään. Millaisia ovat suurimmat haasteet aikuisten erityisohjaukseen liittyen? No ihan ehdottomasti, eikä mistään pienimmästä lähtien, on nimenomaan tämä lainsäädännöllinen asia, eli laki ei millään tavalla velvoita oppilaitoksia niin kuin erityisopetuksen järjestämiseen aikuiskoulutuksessa. Toki ammatillisessa aikuiskoulutuksessa henkilökohtaistaminen määräyksenä, mikä on sisällytetty aikuiskoulutuslakiin, velvoittaa oppimisvaikeuksien huomioimisen. Mutta se, että tämä ei ole lainsäädännöllisesti määriteltyä toimintaa, tarkoittaa, että siihen ei myöskään ole rahoitusta. Ja silloin se vaatii erilaisia käytänteiden rakenteita rakentamaan niin kuin koulutusten sisälle.
Ja silloinhan se toiminta on hyvin kirjavaa, jokaisessa oppilaitoksessa tehdään, miten tehdään. Ja sitten voidaan niinku kysyä, että toteutuuko yhdenvertaisuuslain pykälät siinä, että esimerkiksi eri rahoitusmuodoissa on eri suurinen tai suurunen tukirahoitus näihin toimenpiteisiin, että valtiolta on mahdollisuus saada näihin OPM-koulutuksiin ja oppisopimuskoulutuksiin korotettua valtionosuutta, kun tehdään erityisen tuen suunnitelma. Mutta työvoimakoulutukset eivät tunne tällaista järjestelmää, ja kaikki varmasti tietää ja ymmärtää, että työvoimakoulutuksissa myöskin tuen määrä olisi suuri. Ja silloin voidaan katsoa, että oppilaathan ovat hieman eriarvoisessa asemassa, millä rahoitusmuodolla he sitten tulevatkin opiskelemaan. Mutta päättäville tahoille on tarkoitus tuoda tämä asia esille ihan käytännön toiminnasta. Eli raporttiin liitetään hyviä, jo voimassa olevia käytänteitä eri puolilta Suomea. Sitten ihan tämmöisiä asiakastarinoita, missä loppu on onnellinen sen takia, että asiakas on saanut sen tarvitsemansa tuen. Mutta että toisaalta tärkeimpiä esimerkkejä on ne, missä prosessi on päättynyt huonosti asiakkaan näkökulmasta, koska ohjaus ja erityisen tuen antaminen on ollut puutteellista. Ja ne on niitä keissejä, mistä me pystytään osoittamaan se, että olisi tarvinnut olla jotakin keinoja käytettävissä. Lopuksi vielä haluan ottaa jo muutaman esimerkin hyvistä käytännöistä, joita alueella on kehitetty. Joo. No, itse olen tuolla koulutuskeskus Salpauksessa saanut 2007 vuodesta lähtien kehittää kaikki erityisohjauksen erityistuen palvelut osaksi meidän tutkintojärjestelmää. Ja sanotaan näin, että palvelu on hyvin toiminnassa ja huomioidaan siellä, voisi sanoa näin, että se on ihan jo arkipäivää. Sitten toinen hyvä alueellinen käytäntö on ollut Opinovi-perheessä. Tehtiin tämmöiseen ohjauspisteeseen erityisohjauksen palvelut, jotka on nyt tarkoitettu kaikille aikuisille. Tulet työelämästä, olet työtön tai oppilaitoksessa. Sulla on mahdollisuus tulla ilmaisiin lukiseuloihin, matikkatesteihin ja saada sitten sen jälkeen erityisohjausta ja myöskin uraohjausta, että mikäli vaikeudet on sen tyyppisiä, että niitä tulisi huomioida ihan uravalinnoissa, niin siihenkin on saatavana sitten ohjausta. Nämä on varmaan sellaisia hyviä käytäntöjä, tai parhaimpia käytäntöjä sen takia, että kohderyhmähän on niin kuin oikeastaan kaikki ihmiset. Toiset ovat oppilaitoksissa ja toiset voivat tulla ihan mistä vaan. Selvä. Kiitoksia. Kiitos.